Aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter has it on a yagi, her brain fried. My lady poppin' zenny, other lady poppin' molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on... Huomenta! Erittäin hyvää huomenta kaverit ja tervetuloa taas uuden videon pariin tänään! Mä kuvaan aika paljon työjuttuja, koska tänään mulla on semmosia asioita, mitä mun on pakko mennä hoitamaan, ja se tarkoittaa sitä, että mä otan teidät mukaan ja me mennään hoitamaan. Ja ensimmäisenä pitstoppina, hyvät naiset ja herrat, Automaalia Tarvike Synbäri Porvoon teollisuusalueella. Siis Automaalia Tarvike, tää on Porvoon place to be, kun haluaa ja tarvitsee. Kaikkea mitä voit vaan kuvitella, jos sä hoidat autoa, kiilotat autoa, maalaat venettä, ihan mitä tahansa. Eli siis täältä saa kaikkea. Me aletaan nyt suunnittelemaan ja jatketaan hetken päästä. Ja tää, hyvät naiset ja herrat, on just se isoin syy, miksi mä rakastan yrittäjyyttä ja miksi mä tykkään olla yrittäjä, koska niinku tapaa niin mukavia siistejä ihmisiä niinku tän Miken kanssakin, niin me keskusteltiin elämästä ja yrittäjyydestä ja kaikesta tämmöstä. Varmaan 1,5 tuntia sitten keskusteltiin 10 minuuttia siitä, mistä mä oikeesti tulin tänne, eli mitä me kuvataan, mutta me saatiin selkeät sävelet, että se on ihan selvä homma, mutta niinku tapaa samanhenkisiä ihmisiä ja saa viettää aikaa niiden kanssa, niin ei oikeesti oo mitään parempaa. Ja seuraavaksi, niin mennäänkin tapaamaan toista vähän niin kuin vastaavaa henkilöä, eli me mennään Rafael Steakhousein keskustelemaan Jere Närkin kanssa tulevista kuvauksista ja joo, tosi siistiä. Spinnataan Rafaelsia. Rafaelsiin päästy ja niillä on tämmönen niinku kesä, siinä tämmönen tosi siisti niinku kesäterassi, missä pääsee juomaan vähän drinksuja ja tosi mukava paikka. Me aletaan nyt Jeren ja Marellan kanssa suunnittelemaan ja... Mut täältä saa niinku Porvoon parasta pihviä, eiks vaan? Porvoon best take. Kyllä. Tänne vaan. Haluatko saada kahvia? Eiku mulle tarjottiin just, mut mä... Mut joo, siis oikeesti tää on tosi hyvää steikkiä ja mä oon pihvi-ihmisiä. Mä teen tosi usein kotona pihviä ja... Kiitos, oli varsin mukavaa. Kiitos, hei, sunkin pitää olla YouTubessa. Kiitos Marella. Kiitos. Chava. Miten menee? Kato vähän. Kesäinen alkupaikka. Muuten me syödään ulkona. Mennään ulos syömään. Moi. Kehunut näitten terassia ennen kuin mä tulin tänne. Ja nyt me jäätiin tänne syömään. Tämähän niin. On oikeesti, eikö se on tosi jees. Mä en siis tiedä, mutta tää on semmonen juttu, mistä mä en ollut tietoinen todella pitkään aikaa. Että näillä on lunchi. Se on suht laadukas, tosi laadukas, ja sille jos ei halua sitä ihan peruspaikkaa, niin tosi jees paikka tulla siis myös arkisin ihan vaan syömään. Lunch. Me ronny. Oli varsin hyvää ruokaa, ja nää tämän päivän palaverit on vaan ollut niinku... Mä oon ihan mind blown, vety. Kerron näistä toimistolla, koska mulla on vähän kiire, mulla on oikeesti niinku muita töitä tehtävänäkin tänään, joten spinnataan, Roni, me spinnataan toimistolle, sä spinnaat muualle. Toimistolle päästi ja mä ajattelin, että siis kun mun pitää kertoa näistä asioista nyt Kallellekin, niin mä kerron teille niinku molemmille nyt samaan aikaan, YouTubelle, Kallelle, mä kerron teille kaikille, siis kun mulla on aina välillä niin semmosia päiviä, että mä meen pitämään palavereita, näin poispäin, juttelen tulevista kuvauksista ja näin poispäin, mutta sit aina silloin tällöin tulee joku semmonen asiakas vastaan, jolla vaan niin kuin kaikki mätsää. Se niin kuin mun näkemys, meidän näkemys osuu täysin kohdalle niitten näkemyksen kanssa. Ja Rafael siis esimerkkinä, niin ne 150% luotto siihen, että me tiedetään mitä me tehdään, me osataan meidän hommat, me ollaan ammattilaisia. Plus, että ne haluu, vaikka on kyse niin kuin vanhasta ravintolasta, siis se on ollut tosi pitkään Rafaels Porvoossa, ja niin ne kuitenkin haluu kehittää ja satsata, ja ne niin kun, tää on vaan siistiä. Sit, että mä oon yleensä se
kenen tapaamiset kestää 50 minuuttia. Mä menen sinne, mä hoidan kaikki chip chop chip, se on siinä. Näitten kanssa, ensin Miken kanssa automaalia tarvikkeesta ja sitten nyt Rafaelsin kanssa, niin nämä meidän keskustelut, ne niinku venähti, me istuttiin ja keskusteltiin 2 tuntia. Näistä keskusteluista tuli semmoiset, että sä tiedät, miten mä keskustelen Ronin kanssa, mistä asioista me keskustellaan. Yhtäkkiä mä keskustelen niitten kanssa tämmöisiä asioita, ja se on vaan niinku tosi siisti antaa mulle tämmöisen boostin, ja mä oon tosi positiivinen tänään. Hyvä. Tää on ollut tosi tosi hyvä päivä. Hyvä. Sitten on tullut muitakin tarjouskyselyitä vanhoilta asiakkailta. Tää on very good day. Nyt me aletaan editoimaan, koska meilläkin on vähän niin kuin kiire, ja sit mun pitää koittaa ylipuhua tota vähän iltapäivää aktiviteetteihin vielä, mutta nyt editoidaan. Eli siis meillä on tällä hetkellä meneillään aika monta projektia samaan aikaan. Meidän pitää editoida uudestaan videoita, mitä me ollaan kuvattu ja editoitu Leaseplanille, koska Leaseplan on joku toinen firma on ostanut Leaseplanin, joten nyt meidän pitää uudelleen brändätä niitä videoita. Niitä on jotain 12 kappaletta, mitä meidän pitää editoida uudestaan. Sitten käytiin eilen kuvaamassa Reaction Gamesia illalla. Mä en kuvannut sitä tänne, mutta me käytiin kuvaamassa ja me saatiin tosi siistiä matskua, mutta meillä on ihan helvetisti matskua, mitä pitää käydä läpi. Plus sit pitäisi alkaa miettimään niitä Rafaelsin juttuja. Mä sain tarjouspyynnön yhdeltä meidän vanhalta asiakkaalta. Tänään pitää lähettää se tarjous joskus ensi viikolla. Pitäisi kuvata näitä päivittäin videoita, mitkä ei saa mitään näyttökertoja teille ja niin. Tässä on aika paljon kaikkea. Mä päätin vetää semmosen linjan, että mä joko näytän kokonaan, mitä mä teen päivällä niin kuin työjuttuja, tai sit mä en näytä mitään, koska tää mun päivittäinen vloggaaminen antaa monelle vääränlaisen kuvan, ja mulla ei oo mitään sitä vastaan, se ei haittaa mua, mutta se antaa vääränlaisen kuvan meidän arjesta, koska kun mä joko kuvaan en mitään työjuttuja tai sit kaikkea, niin se menee vähän sekaisin, niin mut kuitenkin tänään on ollut tämmönen työvlogi, koska me tehdään Kallen kanssa, me tehdään myös Kallen kanssa ja Abben kanssa töitä. Töitä. Tehdään. Joskus totta kai tehdään vähän vähemmän, mutta joo. Iblans, come on, how rule. Hyvin usein, niin meidän työ on myös hauskaa, mikä on ihan helvetin iso plussa. Mutta nyt töitä. Nyt! Oi. Kello on siis 7 ja mä oon nyt edelleen toimistolla. Tai no en enää, koska mä menen hakemaan siis Iidan tänne toimistolle, että voidaan viettää vähän aikaa yhdessä, koska niin mä haluan sitäkin tehdä. Niin me mennään hakemaan Iidan. Mä olin koko ajan tossa alhaalla jo. Täällä on kuuma. Iidalla on uusi tukka. Se on tosi hieno tukka. Mä oon sanonut Iidalle, että kun on Kreikassa, niin ei tarvi pestä hiukset, koska suolavesi ja aurinko ja kaikkea. Ja hän ei uskonut mua, mutta nyt hänen kampaaja on sanonut, että erittäin hyvässä kunnossa hiukset. Ja mähän tiedän kaikki nämä hiushäkit, kuten näkyy, niin mä oon pitänyt erittäin hyvää huolta myös mun tukasta. Tää on nyt ollut vähän tämmönen päivä, koska on tosi tosi paljon asioita, mitä pitää saada tehtyä tällä viikolla. Mä joskus niin kun mietin tässä muutama viikko sitten, että oispa niin paljon, kun mä katsoin jotain Arttonin Snapstorea, kun se teki niin saatanasti töitä. Niin mä ajattelin, että oispa itellä silleen, että niin kunhan ois töitä, niin ilon mielin tekis tolleen oikeesti tosi tosi paljon. Ja nyt sit kun on, niin ei saisi valittaa. Nyt pitäis vaan tehdä. Sit kun meillä on ongelmia ton Kallen tietokoneen kanssa, se on mennyt jotenkin rikki. Ja me saadaan se toivottavasti korjattu huomenna, mut saas nähdä. Jos oot kattonut tähän asti, tuhannet kiitokset, tykkää videosta, tilaa kanavaa. Me nähdään taas huomenna.